Tästä lähtee tukea sulle koulupäivään, ota kiinni jos saat. Oh yeah, let's go boys and girls. Sillä, että voidaan antaa sulle kannustavaa palautetta säännöllisesti. Voidaan myös eriyttää opetusta ja tehtäviä sopiviksi. Oi joo. Voidaan käyttää havaintoja, apumateriaaleja sekä muuta havainnollistamisen keinoja. Pistä nää mielen ystäväni hommat luistaa, läksyt taas maistuu, numerot nousuun. Oh yeah! Kolmanneksi tarkistetaan kirjojen ja opiskeluvälineiden mukanaolo. Ja samalla voidaan kokeet suorittaa erillisessä tilassa tai otetaan lisäaikaa. Joo, otetaan tarvittaessa kokeet, suoritetaan suullisesti. Yeah! Pistä nää mielen ystäväni hommat luistaa, läksy taas maistuu, numerot nousuun. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Vitosena voit pitää konsultaatiokeskustelun opettajan ja oppilashuoltohenkilöiden kanssa. Muista, että luokassa on aina selkeät säännöt. Yeah! Ja kannustava ilmapiiri, luokkahuone on siisti ja selkeä. Muista käyttää tilanjakajaa. Pistä nää mielen ystäväni hommat luistaa, läksy taas maistuu, numerot nousuun. Oh yeah! Oh yeah, oh yeah. Kohta 6 on tätä suus. Läksyjen merkitsemisessä auttaa opettaja, avustaja tai luokkatoveri. Läksyt merkitään taululle tai läksyvihkoon. Voidaan opittavia asioita mallinnetaan ja konkretisoidaan. Pistä nää mielen ystäväni hommat luistaa, läksyt taas maistuu, numerot nousuun. Oh yeah! Oh yeah, oh yeah! Muista, että oppilaan osallisuutta ja vastuuta korostetaan. Oppilaan paikka luokassa tukee keskittymistä opiskeluun. Samalla oppilaita ryhmitellään joustavasti ja tarkoituksenmukaisesti. Hei! Pistä nää mielen ystäväni hommat luistaa, läksyt taas maistuu, numerot nousuun. Oh yeah! Oh yeah, oh yeah, yeah! Vielä jaksa vähän, biisi etenee, kun oppimisen taitoja vahvistetaan. Huomioi samanaikaisopetus, voidaan myös sellonta tiedot huomioida opetuksessa. Samalla tavoitteet ja tunnin tai päivän ohjelma käydä läpi. Pistä nää mielen ystäväni hommat luistaa, läksy taas maistuu, numerot nousuun. Oh yeah! Oh yeah, oh yeah! Tukea saa myös toimintaohjeiden yksinkertaistamisella ja tehtävien pilkkomisella. Voidaan lisätä työskentelytaukoja ja liittää toisen oppilaan tuki tai jopa tukioppilaan tuki. Kaiken kruunaa ilman johdonmukainen käyttö. Pistä nää mielen ystäväni hommat luistaa, läksy taas maistuu, numerot nousuun. Oh yeah! Oh yeah, oh yeah! Mielen ystäväni hommat luistaa, läksy taas maistuu, numero